Kaikki on savuja. Okei. Mä heitän aseet nyt pois. Ilmaan vaan. No verkeä savujen jälkeen. Ei näyttää olevan back sitä. Voi olla palatsi savusta. Konno ainakin yksi. 2 mainia konno. Konno läpi. Aina vittu 4. Tappuja! Tappuja nyt vittu! Ei. Ai. Vittu mä en tiedä nyt sä levitit sen. Mä vittu noin 3 ja mä lähdin karkuun, mutta se olisi ollut just täydelleen paikka ampua kun sä olit siinä. On kiva naureskella hiitellä siellä kun eka on antanut vittu P sitten 10 kertaa vihulle Niin jo. Aapela ei saanut vittu riiteikättua. Mä nauran kun sä teit tommosen hauskan jutun tossa. Ajan portaalle. Hold up. Ja sit